Joo, tässä on aloitettu Kawasaki ZX6R:n purku, että saadaan kesälle ajoa. Siinä on vähän koneessa pikkuvikaa laittoa. Kolmosvaihe ei pysy päällä. Ja täytyy sitä vähän aukasta ja katsoa samalla, onko siellä mitään muuta. Toivotaan, ettei olisi hirveitä sen puolesta. Ja sitten on runko. Runko meillä on valitettavasti vähän halki. Siinä on stunttiukot vähän ajanut, niin on pikkusen päässyt alumiini venymään, ei pahasti. Siihen täytyy vähän hitsiä täppäillä tikille ja vahviketta pistää lootua. Sitä on jo vahvistettu, mutta ei tarpeeksi. Joo, tässä näkyy, niin tähän on pistetty lätkä täältä tänne. Mutta ei se ole riittänyt, se on halannut silti. Niin, tarkoitus olisi pistää ihan täältä alusta asti vahvike ihan tänne ylös asti, niin toivotaan, että se alkaisi kestää. Näitä moottorin kiinnikkeitäkin vahvistaa. Niin. Miten toi alaosa? Tänne. Alapäätä ei pitäisi tarvita. Joo. Ei pitäisi tarvita vahvistaa. Että... Joo, homman nimi olisi pikkusen hitsailla runkoa, sitten koneen laittaa tikkiin ja maalailla mahdollisesti vähän eri väriseksi tuota pyörää, niin ei oo oksennuksen oranssin värinen. Ei jää sitten ne hienot hitsisaamat tuossa paista. Niin ei viitakaan puhtaalle alumiinille jättää. Hitsaukset ja koneenlaitot ja mitäs oliko muut? Putsaukset ja parantelut. Niin, putsaukset ja parantelut. Sitten jotakin muita perushuoltoja ja vähän stunttirauva muokkausta. Kyllä. Oli semmoista. Ja... Laakereita saa uusia. Niin. Katoin justiin, niin linkussa oli pikkusen väliä näissä. Pääsee täällä. Sitten tykittämään niin. 360, kun on tikissä. Joo, kyllä ne kannattaa huoltaa huvissa ajoin, kun sillä lähdetään rytkyttämään tuonne, niin ei sitten hajoa kesken kaupan. Mutta... Ei kai siinä. Melkein nostaa tuon koneen tuonne pesupaikalle, niin ei tarvii ihan kaikkia hiekkoja jo purkaa se sinne laakereihin työntään. Niin joo. Ja on mukavampi purka. Kyllä. Sitten vaan. Uhko kanto. Tosiaan tässä on hyvä käyttää tässä lohkojen hankauksessa tämmöstä ihan sisältä otettua vaikka isän hammasharjaa, niin meilläpä hammasharja on vähän tämmönen, onko tää nyt hard-kovuus tää harjastus tässä, että saa sitten illalla hampaatkin hyvin harjattua, kun tässä on tää liuotinaine samassa, niin ei tarvii sitten tahnoihin tuhlata rahaa. Tää on kyllä suosittu. Ei oo reiki. Ei oo reiki. Joo, nyt olisi mosa putsattu niin sanotusti tuolla. Otettu lihat pois teräsharjalla ja liuotinpesuaineella. Nyt sitten vähän annetaan paineilmaa sille, niin saadaan se kuivatettua ja lentää vielä viimeisesti hiekanjyvät. Ei sitä nyt tietenkään ihan priimaa vielä tullut, mutta sitten kun on purettu, niin on hyvä vielä hieroa sitten viimeisetkin roskat pois sieltä pahoista paikoista. Näyttäisi nyt sentään harmaalta. Äsken se oli musta. On, nyt se ei ole ihan niin musta. Ei mustassakaan mitään vikaa on. Ei. When you want to go black, you... Vai miten se niin, en tiedä miten en tiedä miten se. Mutta annetaanpas vähän painetta sitten. Tää on oikein hyvä, kun pistää frackin ja paine ilmaan. Kyllä siitä aika puhas tuli. Kyllä se vähän puhistuu. Joo, on tosi paljon. Sokea silmää ainakin näyttäis sulle. Niin joo. Kertois vaan, että se olisi puhas. Niin. No niin, mikäs täällä on homman nimi? Täällä alettiin purkamaan koneetta. Koneetta purkamaan.
saadaan kolmosvaihteen yskä selvin. Mikäs tässä on nyt niinku homman nimi? Tähän on tämmöstä spesiaalityökalua. Ja saadaan kansi irti. Tästä tulee priima. Kyllä. Tosiaan tein tämmösen spesiaalityökalun tuohon Kavasakin kannenpulttien irrottamiseen, kun siellä on tommoset tähtikantaiset pultit, niin ei käy normihylsy. Nyt käy tuo sinne. On niin haas tuo väli, että ei mahu suoraan tuo puolen tuuman pään. Tällä pitäis lähteä. Kuinka tiukassa? Siinä olis kansi. Ja öljy. Tää on hetku aukois joululahjapaketteja, kun täällä on näitä mäntiä näin hirveästi. Tottunut noihin yksilinterisiin, niin nää on äkistä aika moisia. Aika hyvää näköiset, käännäppä siitä sitä kylkeä. Ei oo hirveästi jälkiä kyllä, pystyttäisiin. Ei oo. Hooninkin jäljet. Eikä ollut venttiilin jälkiä missään ei. Männän päällä. Eikä missään venttiilissä ollut jälkeä, että ei ole semmoista, että pääsisi venttiili osumaan. Näitäkään ei kannata turhaa uusia, kun ei niin. Näillä ajaa kumminkin. En tiedä paljon tällä on ajettu, mutta kyllähän ne lähemmässä 100 000 näillä ajaa. Niin. Varsinkin kun se on tämmöisellä pienellä kyläajelulla. Niin. Ei huoteta rajoitinta vasta. Niin, ei ole yhtään rajoitinta. Niin. Tosiaan tilannehan on se, että kone on purettuna lohkoneen päivineen kaikkineen. Mitään ihmeellistä mahdotonta ei löytynyt. Männät, sylinterit, kaikki hyviä. Laakereissa pientä peruskulumaa, ei ihmeitä. Se ongelma luultavasti on paikannettu, että miksi se kolmosvaihe ei oikein toiminut, on se, että täällä on sokkia, jotka on mutkalla ja osassa sokista ja rikoista, niin näissä on hirveätä kulumaa ja tääkin on mutkalla, vaikka sen ei todennäköisesti pitäisi olla. Ja tuommoista samanlaista on useammissa sokissa ja rikoissa, mutta silleen mitään ei ollut rikki, että puuttuisi rattaista palasia tai semmoista, että siinä mielessä hyvä juttu. Vähän on vaihteensiirtäjävivut osa kulunut, niin niitä tulee varmaan uusia tai parempia käytettyjä. Riippuu nyt monesta asiasta, mihinkä hintaa niitä saa ja mistä ja milloin ja silleen. Mutta pääpiirteittäin
koneen näyttää hyvältä ja todennäköiset viat on paikannettu, että minkä takia kolmosvaihteen kanssa on ollut ongelmia. Tästä lähdetään sitten varmaan ensi jaksoa kohti.